Pörhön autoliikkeen historia juontaa vuoden 1956 Tornioon. Aluksi yrityksemme myi venäläisiä henkilö- ja kuorma-autoja, autonrenkaita ja varaosia. Myöhemmin valikoima laajeni amerikkalaisiin ja eurooppalaisiin autoihin. Nykyään edustamme 8 automerkkiä. Autoliikkeemme kuuluu vanhimpien autoalan yritysten joukkoon Suomessa. Ketjuumme kuuluu 13 autoliikettä, jotka sijaitsivat 9 paikkakunnalla Pohjois-Suomen, Pohjois- ja Keski-Pohjanmaan, Kainuun sekä Ylä-Savon alueella. Kajaanissa toimimme Tikkapurontiellä Volkswagenien, Audin, Skodan ja Mazdan kanssa. Heinisuontiellä ovat merkkejämme Nissan, Peugeot ja Kia. Tulossa on Seat-edustus. Toimitilamme on vastikään uudistettu ja liikkeessämme työskentelee vahvasti tulevaisuuteen katsova henkilökunta. Keminmaalla olemme uudistaneet kaikki toimitilamme vuoden sisällä. Aloitimme Pörhön vaihtoautokeskuksen toiminnan keskittäen samalla uusien autojen myynnin yhden katon alle. Nykyaikaisissa puitteissa toimii Meri-Lapin johtava autoliike, jonka perinteet ulottuvat liikkeen syntyaikoihin. Kokkolan liikettämme on päivitetty ja asetettu vastaamaan nykyisiä standardeja. Liikkeen uudistaminen on aloitettu vuoden 2016 aikana. Ammattitaitoinen henkilökunta on hoitanut Volkswagenin merkin alueen markkinajohtajaksi. Kuusamossa meillä on moderni autotalo, jossa reipas henkilökuntamme vastaa lähes puolesta alueen autokaupasta. Oulun liiketilojamme on kehitetty viimeisten vuosien aikana jatkuvasti. Viimeisimpänä investointina on Pohjois-Suomen nykyaikaisin vauriokorjaamo. Erillinen, viimeisimpien standardien mukainen Volkswagen-talo on alueen vahvimpia autoliikkeitä. Ainutlaatuinen, hieno, maailman pohjoisin Audi-terminaali vastaa haasteellisimpien Audi-asiakkaiden vaatimuksiin. Juuri uudistettu Nissan, Peugeot, Seat-autotalo on pirteä toimija oululaisessa autokaupassa pätevän henkilökunnan ansiosta. Pörhön vaihtoautokeskus on ollut jo vuosia alueen johtava vaihtoautokauppa, ja kaikki tuntevat vaihtoautokeskuksen myöntämän Pörhö-takuun, joka on käsite vaihtoauton ostajien joukossa. Oulussa olemme kaupungin suurin autoliike, kokonaisuus yli 16 000 neliön pinta-alalla. Pietarsaaresta, kuten muistakin Pörhön paikkakunnista, löytyy dynaaminen liike ja joustava henkilökunta palvelemaan autoilijoita. Raahessa autoilijoiden tukena on pirteä ja osaava liikkeemme, joka tarjoaa tutut Pörhö-palvelut. Iisalmen autokauppamme on nuorin Pörhön perheen autoliike. Terhakka ja sitoutunut henkilöstö tekee hyvää työtä alueellaan. Rovaniemellä vaikutuksemme Lapin autokauppaan on keskeinen. Asiakkaitamme palvelee paikkakunnalla 2 liikettä. Teollisuustien autotalossa ovat Volkswagenien, Audien ja Seatin nykyaikaiset myymälät huoltoineen. Alakorkalon tiellä Lapin auton autotalossa toimimme juuri uudistetuissa myymälöissä Nissanin, Peugeotin, Kian ja Mitsubishin kanssa. Olemme vasta investoineet Rovaniemellä nykyaikaiseen vauriokorjaamoon ja molempiin autotaloihin on rakennettu katsastusasemat. Rovaniemellä on myös tilava Pörhön vaihtoautokeskus, alueen merkittävin vaihtoautokauppa. Ammattitaitoinen ja keskitetty palvelu on ollut yrityksemme tukijalka alusta asti. Heti ensimmäisistä päivistä lähtien tarjosimme samasta liikkeestä autoilijalle myös varaosia ja tarvikkeita. Olemme kehittäneet palveluitamme kunnianhimoisesti 60 vuoden kokemuksella. Tinkimätön työ tuottaa tulosta. Tästä eräänä osoituksena on Rovaniemellä Lapin auton valinta tänä vuonna vuoden Peugeot-autotaloksi. Aiemmin yrityksellemme on myönnetty Oulun kaupungin yrityspalkinto sekä Pohjois-Pohjanmaan yrittäjien maakunnallinen yrittäjäpalkinto. Auto on tärkeä hankinta. Siksi panostamme turvallisia ja mukavia ajokilometrejä takaaviin palveluihimme. Joka vuosi lähes 10 000 autoa löytää omistajansa kauttamme. Omien laatutavoitteidemme lisäksi toimintaamme ohjaavat edustamiemme automerkkien valmistajien vaatimukset. Kaikissa ketjumme liikkeissä toimitaan samoin, ja jokaisessa huoltopisteessämme on käytössä merkkikohtaiset vaatimukset täyttävä kalusto sekä viimeisin teknologia. Meillä tapahtuukin. Koko ajan. Asiakas saa autonsa mukana toimivan palvelusuhteen. Huollot, vauriokorjaamot ja varaosat löytyvät itseoikeutetusti Pörhö-merkin alta kaikilta Pörhö-paikkakunnilta. Uusimpana palveluna on vahvan suosion saaneet rengashotellimme
sekä huolenpitosopimukset uusille ja käytetyille autoille. Pörhön katsastuspalvelun kautta hoidamme satoja autoja kuukaudessa. Uusimpana palveluna aloitamme tänä vuonna edullisen ekonomihuoltopalvelun yli 5 vuotta vanhemmille merkeillemme. Oulussa koeajettu Direct Express-huolto on mallina ja siitä saadut kokemukset hyödynnetään koko alueemme autoilijoiden käyttöön. Pörhön autoliike tarjoaa myös erityisen kanta-asiakkuuden, jonka ansiosta asiointi on tehty edulliseksi. Lisäksi huollot ja korjaamopalvelut voi meillä maksaa pidemmän ajan kuluessa. Joka päivä yrityksemme palvelussa on lähes 400 alan parhainta ammattilaista. Satsaamme henkilöstön koulutukseen, jotta autoilijan tukena on aina todellinen asiantuntija. Hän tekee parhaansa onnistuneiden autoiluhetkien eteen. Pörhön autoliike on puolen Suomen autokauppias. Se on myös merkittävin huolto- ja korjaamopalveluiden tuottaja alueellaan. Läheisyys on edelleen palveluidemme perusta, jolla pyritään takaamaan joustava palvelujen saatavuus. Tänäkin vuonna enemmän kuin joka 4. auto hankitaan Pörhöltä. Haluamme edelleenkin erottua lähellä olevana, palvelevana autoliikkeenä, joka tuntee autot ja autoilijoiden tarpeet. Kaikissa palveluihimme liittyvissä kysymyksissä voi aina kääntyä ammattilaistemme puoleen. Tervetuloa! Aja edellä. Varmasti. Pörhö.